Liikennetoimikunta tiedottaa: ruuhkien välttämiseksi kotimatkalle Etelään ja Oulun seudulle lähteviä pyydetään käyttämään Tannilla Olhava reittiä Nelostiellä suunnatessa. Laulamme virren 358. Laulun aikana seurateltassa ja keskuskentällä kannetaan kolehti. Kolehtiin voit osallistua haluamallasi summalla myös MobilePayn kautta lyhytnumeroon 10306. MobilePay-kolehdin ohjeet löytyvät seuraohjelmasta sekä suviseurojen verkkosivuilta. Virren jälkeen seurapuheen pitää veljemme Tapio Ypyä Nurmijärveltä. Puhe tulkataan viittomakielellä ja tulkkausta voi seurata myös seurateltan ja seurakentän näytöiltä. Virsi 358. Armo olkoon teille ja rauha Jumalalta meidän Isältämme ja Herraltamme Jeesukselta Kristukselta. Jatkamme näitä iltaseuroja sillä rukouksella, että
taivaallinen Isä, Pyhä Jumala vielä sanansa avaa. Ja lähestyy jokaista kuulijaa sillä voimalla, joka siihen Jumalan sanaan kätkeytyy, että se rohkaisisi uskomaan ja antaisi uskon voimaa ja kirkastaisi taivasta toivoa. Ja sellaiselle ihmiselle, joka on menettänyt tämän sydämen uskon, että Jumala voimallaan pysäyttäisi ja lämmöllään ja rakkaudellaan vielä vetäisi valtakuntaansa. Ajattelin lukea tämän puheen johdannoksi ja yhteisen tutkimisen aiheeksi Pyhästä Raamatusta Jumalan sanaa, joka on kirjoitettu hebrealaiskirjeen 11. lukuun. Luen sieltä tutun Jumalan sanan kohdan jakeesta 24 jakeeseen 26. Koska Mooses uskoi, hän aikuiseksi vartuttuaan kieltäytyi esiintymästä Faaraon tyttären poikana. Hän mieluummin jakoi Jumalan kansan kärsimykset, kuin hankki synnistä ohimenevää nautintoa. Hän näet piti Kristuksen osaksi tulevaa häväistystä suurempana rikkautena kuin koko Egyptin aarteita, sillä hän kiinnitti katseensa tulevaan palkintoon. Aamen. Tämä hebrealaiskirje on sillä tavalla erityinen ja merkittävä kirja täällä Raamatussa, että se on ensinnäkin tallennettu tänne Uuden testamentin puolelle, niin kuin pitääkin, koska se on kirjoitettu Jeesuksen ajallisen elämän jälkeen. Mutta sitten toisaalta tämä hebrealaiskirje kertoo paljon ja kattavasti vanhan testamentin asioista. Se kertoo vanhan liiton uskovaisista, vanhan liiton Jumalan palveluksesta ja siitä, miten vanhan liiton uskovaiset uskoivat ja elivät. Tämä hebrealaiskirje tällä tavalla aivan kuin yhdistää tai ankkuroi Uuden testamentin kiinni vanhaan testamenttiin. Kirjeen kirjoittaja on halunnut aivan kuin erityisellä tavalla kirkastaa tämän kirjeen alkuperäisille vastaanottajille ja myös meille, jotka tänään luemme tätä samaista kirjettä täällä Pudasjärven suviseuroissa, niin kirkastaa sitä asiaa, että ne vanhan liiton uskovaiset uskoivat samaan Kristukseen kuin mekin. Ne luottivat siihen Jumalan ilmoitukseen, joista profeetat julistivat ja puhuivat ja kertoivat siitä Jumalan lupauksesta, että Jumala lähettää Messiaan, vapahtajan tänne maailmaan, niin lunastamaan ihmiset synnin ja kuoleman ja sielun vihollisen vallan alta ja sovittamaan meidän syntimme Jumalan edessä. Ne uskoivat, vanhan liiton uskovaiset, tähän lupauksen evankeliumiin. Ja siinä vanhan liiton
uhri Jumalan palveluksessa, jossa pappi uhrasi sen uhrieläimen ja priiskoitti uhrieläimen verta niin seurakunnan päälle, niin ne vanhan liiton uskovaiset siinä katselivat niin kuin esikuvaa siitä, miten Jumalan poika Jeesus uhrataan koko ihmiskunnan syntien vuoksi. Tätä jäin kerran miettimään ja kysyin eräältä kokeneelta veljeltä, että mitenköhän se on ollut, että onko ne todella ne vanhan liiton uskovaiset siinä uhri Jumalan palveluksen aikana niin osanneet jotenkin niin kuin kattavasti ajatella sen Jeesuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen ja ymmärtäneet tämän Jumalan niin kuin pelastussuunnitelman perinpohjin, että onko ne varmasti osanneet tämän niin kuin ajatella siinä. Niin se veli vastasi minulle näin, että ajattelepa sitä, kun sinulla on murheellisia päiviä, että on kiusauksia ja koettelemuksia ja lankeemuksia ja mieli on murheellinen ja oma tunto on niin kuin haavoilla ja sitten sinä menet jonkun veljen tai sisaren luokse ja puhut näistä murheista ja vaivoista ja sitten tämä matkaystävä niin kuin rientämällä rientää turvaamaan, että poikani ja tyttäreni ole hyvässä turvassa ja tämä Jeesuksen sovitustyön vuoksi julistaa, että saat uskoa kaikki anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Niin eikö siinä käy niin, että sitä aivan sellaisella yksinkertaisella luottamuksella, lapsen uskolla tarttuu siihen Jumalan lupaukseen, joka tuodaan niin lähelle siinä evankeliumin sanassa, että se on niin kuin helppo siinä uskoa omalle kohdalleen. Että ei siinä tarvitse niin kuin ymmärtää perinpohjaisesti ja yksityiskohtaisesti kaikkia Jumalan pelastussuunnitelman yksityiskohtia. Ei tarvitse ymmärtää, jotta voisi uskoa, vaan voi yksinkertaisesti uskoa ja se usko avaa sitten ymmärryksen. Tämä teksti, jonka luin, kertoo siitä ajasta, kun vanhan liiton uskovaiset asuivat Egyptin maalla ja siitä ajasta Raamattu kertoo, että hebrealaisten kansa kasvoi voimakkaammin kuin se Egyptin kansa. Ja Egyptin hallitsija Faarao, joka oli itsevaltias, niin sillä oli samat murheet kuin tänäkin päivänä itsevaltiailla on, että se alkoi pelkäämään oman valtansa puolesta ja näki niin kuin uhkana tämän, että se hebrealaisten kansa kasvaa ja vahvistuu, että ne pian niin kuin liittoutuu meidän vihollisten kanssa ja tekevät tämmöisen niin kuin vallankaappauksen. Ja sen vuoksi Faarao määräsi, että se pitää tälle Egyptin kansalle nyt laittaa niin raskasta työtä, mutta sitten Raamattu kertoo, että mitä enemmän ne joutuivat siellä raskasta työtä niin tekemään, niin sitä voimallisemmin hebrealaisten kansa kasvoi. Ja lopulta
niin ne vanhan liiton uskovaiset siellä, hebrealaiset, laitettiin orjatyöhön. Ja Faarao meni jopa niin pitkälle, että se antoi tällaisen määräyksen kätilöille, että kun hebrealaisille syntyy poikavauva, niin se pitää surmata. Nämä kätilöt kunnioittivat enemmän Jumalaa kuin ihmistä, eivätkä tätä määräystä totelleet. Ja lopulta tuli Faaraon käsky, että niiden hebrealaisten poikalapset täytyy heittää Niilin virtaan. Ja siihen aikaan, siihen tilanteeseen syntyi uskovaiseen perheeseen poikavauva, joka myöhemmin sai nimen Mooses. Niin jo tähän kohtaan haluaisin pieneksi hetkeksi pysähtyä ja niin erityisesti teitä nuoret isät ja äidit aivan kuin niin kutsua ihastelemaan sitä, miten niin aikakaudesta ja yhteiskunnan tilanteesta riippumatta uskovaiset ovat aina ymmärtäneet kirkkaasti sen asian, että Jumala on elämän antaja ja luoja. Ja että Jumala edelleen jatkaa luomistyötään ja luo uusia ihmisiä tänne maailmaan. Ja käyttää meitä, isiä ja äitejä, tämän luomistyön välikappaleena. Ja uskovaisilla on ollut aina tämmöinen niin pyhä kunnioitus elämän lahjaa ja elämää kohtaan, on haluttu suojella ja varjella niin elämää. Meillä tänä aikana on, voisiko sanoa näitä, paljon helpompi aika kuin niillä hebrealaisilla oli silloin Egyptissä niiden vainojen aikana. Mutta kyllä tänäkin aikana on monenmoisia paineita nuorten perheiden vanhemmilla. Voisimme sanoa niin, että kun tämä yhteiskunta asettaa ne tavoitteet niin korkealle ja sitten korjata sitä sen verran, että ei pelkästään yhteiskunta, vaan me itse. Että me niin kuin lastaamme itseämme sillä niin opiskelutavoitteilla ja työuralla ja tämmöisillä ajallisen elämän tavoitteilla niin paljon, että sitten saattaa hämärtyä se perheen, lasten hoitamisen ja perheestä huolehtimisen niin kuin arvo ja merkitys. Niin haluaisin teitä, nuoret isät ja äidit, rohkaista tätä, niin katselemaan tätä kaunista kuvaa, joka jo silloin vanhan liiton aikana oli, ja tämä uskovaisten suhtautumistapa tähän elämän pyhyyteen, että on oikein tässä ajallisessa elämässä kehittää itseä ja asettaa tavoitteita, mutta aina ei tarvitse yltää parhaimpaansa. Se on hyvä, että varaa voimavaroja oman perheen huolehtimiseen ja jotenkin haluaisin erityisesti teitä, nuoret isät, niin jotenkin rohkaista siihen, että älkää jättäkö sitä niin kuin henkistä kasvatusvastuuta pelkästään äidille. Huolehtikaa puolisosta ja huolehtikaa perheestä tänäkin aikana, niin kuin ovat uskovaiset ennenkin tehneet.
Faaraon tytär otti Mooseksen sieltä Niilin virrasta pienenä vauvana pojakseen. Mooses eli siellä Faaraon hovissa, ja tämä tekstihän alkoi siitä, että kun Mooses oli varttunut aikuiseksi, niin kerrottiin tässä, että Mooses halusi luopua siitä hovin elämästä. Tästä tekstistä voi päätellä ja historian kirjoituksesta muutenkin tietää, ja kyllähän me sen nyt arvaamme, että suuri, iso, rikas maa, sen hallitsija ja hovi ja palatsi, että kyllähän siellä se ajallinen elämä se oli niin kuin yltäkylläistä, mitään ei puuttunut. Ja jotenkin tämä teksti vain tuo mieleen sen, että me suomalaiset, jotka saamme tänä aikana asua täällä Suomen maassa, niin mehän saamme nauttia valtavan korkeasta elintasosta. Monet meistä, minäkin ja te nuoremmat, me olemme syntyneet tämän hyvinvoinnin keskelle, niin meidän on joskus vaikea niin kuin ymmärtääkään, miten paljon Jumala on siunannut tätä maata ja tätä kansaa. Muutama sukupolvi sitten me olimme kehitysmaa. Minäkin olen omilta vanhemmiltani kuullut, minkälaista täällä oli elämä sotien aikana ja välittömästi niiden jälkeen, että kaikesta oli pulaa. Ei ollut autoja ja traktoreita, hevosilla matkustettiin ja tehtiin maataloustyöt. Muutamassa sukupolvessa niin tämä maa ja kansa on noussut tähän valtavan korkean elintason maaksi, mikä me nyt olemme. Siis mehän elämme kaikki, voisi sanoa, täällä Suomessa niin kuin Faaraon hovissa ja enemmänkin. Tuossa kun pakkasimme, taikka kerättiin näitä tarvikkeita tänne Suviseura matkalle, reissulle ja varastosta käytiin jotakin asuntovaunun näitä peilejä, auton peilejä kaivamassa sieltä, niin todettiin siinä perheen kanssa, että se on meillä sama tilanne niin kuin monella perheellä varmasti on, että vuosien ja vuosikymmenten saatossa niitä tarvikkeita ja tavaroita on kertynyt niin paljon, että jos joku tulisi sinne ja kävisi läpi talon ja autotallin ja varaston ja puutarhavajan ja veisi 1/3 kaikista tavaroista, mitä on, niin pois, niin saattaa olla, että kukaan meistä ei huomaisi yhtään mitään. Sitä on niin paljon sitä tavaraa ja saattaisi käydä niin, että jos sitten sen toisen kolmanneksenkin vielä joku kävisi hakemassa, niin sen ehkä jo huomaisi, mutta ei kyllä oikeastaan vaikuttaisi paljon mihinkään. Ja me pidetään tätä ihan normaalina. Toki on niitäkin tilanteita, että tulee taloudellisia vaikeuksia, konkursseja tai saattaa talo ja koko omaisuus palaa, mutta noin niin kuin keskimäärin näin se on, että täällä me elämme yltäkylläisyydessä. Kukaan ei kuole sokeritautiin sen vuoksi, että ei ole varaa ostaa lääkkeitä. Ja yksikään lapsi ei joudu jäämään pois koulusta sen vuoksi, että vanhemmilla ei ole varaa maksaa 10 euron lukukausimaksua. Sellaisiakin maita on. Niin tämä on valtava Jumalan siunaus ja me rukoilemme ja pyydämme, että Jumala edelleen maatamme ja kansaamme siunaisi, niin tämän maan eteen kannattaa tehdä työtä,
tätä maata kannattaa rakentaa ja tätä maata kannattaa puolustaa. Siinä on sitten se kääntöpuoli, josta veljet ovat tänäänkin jo saarnanneet, että tämä ajallinen, voisiko sanoa menestys ja huuma, se saattaa niin kuin sumentaa meidän mieltämme ja kiinnittää meidän ajatuksemme ja puuhamme niin voimakkaasti tähän ajalliseen elämään, että tämä uskomisen asia ja iankaikkisuusasiat saattaa hämärtyä. Ja sen vuoksi Raamattu siitä varoittaa, että ahneus on kaiken pahan alku ja juuri. Toinen asia tuosta Mooseksen elämästä ja sieltä Faaraan hovista, jota tämä teksti ei suoraan kerro, mutta historiasta tiedämme, että Egyptihän oli sellainen korkea kulttuuri, jossa oli niitä tietäjiä ja hallitsijat keräsivät ympärilleen sellaisia viisaita, jotka niin siellä oli matematiikka, korkealla osattiin kirjoittaa ja lukea, rakennustekniikka oli korkeatasoista ja tähtitiedettä osattiin niin kuin ennustaa tähtien liikkeitä. Mooses myös sai tätä opastusta ja koulutusta. Näistä kaikista tämä Raamatun paikka kertoo, että Mooses halusi luopua. Ja ehkäpä tästä teille nuorille vielä sanoisin tästä tiedon ja tieteen niin kuin merkityksestä. Mehän elämme tällaista, niin kuin myös tieteessä, tällaista menestyksen aikaa nyt täällä länsimaissa. Ja monet nuori polvi on kouluissa jo opetettu tämmöiseen kriittiseen ajatteluun. Ja tämmöinen tieteellinen ajattelu on tuonut paljon hyvää, mutta sitä jotenkin niin toivoo ja rukoilee, että teillekin nuoret, jotka tällaisen ajan keskelle olette syntyneet ja täällä kasvatte, niin säilyisi aina kirkkaana tämä Jumalan viisaus, että nämä aistit, joilla me tätä maailmaa tutkimme ja tarkkailemme, ja tämä järki, jolla siitä erilaisia teorioita luodaan, niin nämä on tarkoitettu ajallisia asioita varten. Ja niillä välineillä ei avaudu nämä iankaikkisuusasiat, vaan siihen tarvitaan Jumalan lahjoittama usko. Uskolla me ymmärrämme näitä iankaikkisuusasioita ja sen vuoksi me niin haluamme korviamme lainata Jumalan sanan kuuloon ja pysähtyä niin kuuntelemaan, että mitä Jumala meille puhuu. Kun Mooses halusi luopua siitä hovista, niin mitä Mooses valitsi tilalle? Hän halusi palata oman kansansa pariin. Tässä kohtaa haluan tuoda teille, rakkaat veljet ja sisaret, niin terveisiä Sierra Leonesta, Afrikasta, jossa saimme Amerikan veljen kanssa olla lähetysmatkalla pari kuukautta sitten ja kävimme useammalla paikkakunnalla monissa kylissä niin pitämässä seuroja. Ja kylä toisensa jälkeen toistui se sama asia, että kun seurat oli pidetty ja oli keskusteltu ja me teimme siitä kylästä lähtöä, niin ne paikalliset uskovaiset aivan pyytämällä pyysivät, että kun te palaatte sinne kotimaahan, niin viekää sinne teidän kotimaan uskovaisille paljon
niin rauhan ja rakkauden terveisiä Sierra Leonen uskovaisilta. Siellä ne uskovaiset aidolla sydämellä uskovat samalla tavalla kuin mekin. Monessa Afrikan maassa on voimalliset herätyksen ajat ja sitä on ihmeellistä kokea siellä paikan päällä ja nähdä ja kuulla, miten elävä usko leviää, kun siellä niin uskon lahjan saaneet kertovat tästä kalleimmasta aarteesta naapureille ja sukulaisille ja se elävä usko leviää kylästä kylään, jos uskaltaisi sanoa, että ihan niin kuin hallitsemattomasti niin kuin meidän näkökulmasta, mutta kyllä se Jumalalla on täysin hallinnassa. Se vain, että niitä seurapyyntöjä tulee niin paljon, että tulla pitämään sinne seuroja, että sitä ei niitä kaikkia pysty toteuttamaan, että onko Sierra Leoneenkin 2-3 matkaa vuodessa sinne saadaan järjestettyä ja yhdestäkin kylästä kun lähdimme, niin se kylän vanhin siinä sitten lopuksi sanoi, että sellainen yksi toivomus hänellä olisi, että olisiko mahdollista, että tänne heidän kylään niin joka viikko järjestettäisiin nämä lähetysseurat. Meille se on niin kuin ihmiselle mahdoton, mutta Jumalalle kaikki on mahdollista. Sillä sen lähetysmatka yhteydessä siellä siunattiin 3 paikallista veljeä sanan palvelijaksi, joista seurakunta oli jo jonkin aikaa keskustellut ja aikaisemmat lähetyspuhujat oli mukana olleet, niin nyt siellä on omia puhujia. Mutta se, että miten siellä tähän saakka on niin uskovaiset eläneet, niin on se, että heillä on käytössä semmoinen pieni moottoripyörä ja sillä sitten viedään tämmöistä WhatsApp-kännykkää ja Bluetooth-kaiutinta niin kuin aina kylästä kylään ja sitten laitetaan kuulumaan sen viikon WhatsApp tämmöinen saarna, minkä tällä veljet aina kukin vuorollaan äänittää ja sitten siellä uskovaiset kokoontuu. Niin minä tuun takaisin tähän tekstiin, kun niin Mooses halusi palata oman kansan pariin. Niin se on, kuulkaa, sielläkin, missä ne ihmeelliset ajat on tuolla Afrikan maissa, niin kun Jumala lahjoittaa sydämelle elävän uskon, niin ihmisellä herää rakkaus Jumalaa kohtaan, Jumalan sanaa kohtaan ja toisia Jumalan lapsia kohtaan. Ja tulee tämmöinen tarve kokoontua yhdelle koolle, tapaamaan muita Jumalan lapsia ja kuulemaan Jumalan sanaa. Sen vuoksihan mekin olemme tänne suviseuroihin tulleet. Ei tämä ole mikään talkootyön taidon näyte tai joukkovoiman osoitus, nämä suviseurat, vaan se on se sama syy, mikä on sielläkin Afrikassa ja mikä oli Mooseksella, että vaikka on kerran kuullut sen, että saa uskoa kaikki anteeksi, niin me olemme kaksiosaisia ja koemme olevamme heikkoja. Se ei riitä, että sen on kerran kuullut, vaan me tarvitsemme Jumalan sanan lohdutusta ja evankeliumin voimaa yhä uudelleen, että meille niin kuin vakuuttamalla vakuutetaan, että Jumalan lupaukset on edelleenkin voimassa ja köyhä matkamies saa uskoa niin evankeliumin voiman omalle kohdalleen Kristuksen sovitustyön tässä yksinkertaisessa evankeliumin saarnassa. Sitähän me niin tarvitsemme. Sitten tässä ihan lopussa tätä tekstiä sanottiin tämä, niin kuin Mooses näitä valintoja oli tehnyt, niin sanottiin, että sillä hän kiinnitti katseensa tulevaan palkintoon. Palaan vielä sinne niin lähetysmatkan
yksin seuroihin, kun siellä on tapana, että seurapuheiden jälkeen niin sitten keskustellaan ja moni kertoo, miten on löytänyt elävän uskon ja sitten uskomisen asiasta muutenkin kysymyksiä ja keskustelua. Niin siellä yksi vanhempi mies nousi ja kysyi, että mitä se usko on. Niin me sitten muisteltiin tämä hebrealaiskirjettäkin sillä lailla, että kun se Sierra Leonekin on semmoinen valtavan kaunis maa, niin että meillä on nämä aistit, silmät ja korvat ja me näemme tämän kauniin Jumalan luoman maailman niin meidän ympärillä. Mutta se, että kun on olemassa se toinenkin todellisuus, missä Jumala ja enkelit asuvat, se mikä ei ole täällä ajassa, vaan se on iankaikkisuus, missä ei ole aikaa, niin sitä me emme näe, emmekä pysty niin ymmärtämään tällä ajallisella järjellä. Ja se usko on se, että me näemme ajan rajan tuolle puolen, niin kuin Mooses tässä tekstissä, kun sanottiin, että sillä hän kiinnitti katseensa tulevaan palkintoon. Nyt kun me tällaisen tekstin edessä niin asettelemme itseämme, niin saatat, veli taikka sisar, näitä Raamatun luettelemia vanhan liiton pyhiäkin katsella ikään kuin ylöspäin ja ajatella, että noinhan se on, noin Raamattu opettaa, se vastaa aamenta sydämessä, näin on ennenkin saarnattu, mutta kun minä en ole tuollainen rohkea ja voimakas ja niin kuin voisi tästä tekstistä päätellä, niin kuin nuo vanhan liiton pyhät, joita näissä teksteissä esitellään. Niin tämä on semmoinen lohdullinen teksti meillekin tämän illan Jumalan lapsille siinä, että ei ne vanhan liiton uskovaisetkaan täydellisiä olleet. Niilläkin oli kiusauksia ja koettelemuksia ja lankeemuksia. Ja ei se niin Mooseskaan näitä valintoja omalla voimallaan tehnyt. Muistatteko, miten tämä teksti alkoi? Tämä alkoi näin, että koska Mooses uskoi, niin se Jumala antaa sen voiman, että me tässä kilvoituksen matkalla varjellumme niiltä asioilta, jotka ovat repimässä meitä erilleen Jumalasta, niin kuin veli edellä tästä rakkaasti, kirkasti, että niin me haluamme hakeutua toisten Jumalan lasten yhteyteen sen vuoksi, että me tarvitsemme tätä uskon voimaa. Niin tänäkin iltana tärkein tehtävä tässä palveluvuorossa on, rakkaat veljet ja sisaret, teille niin tuoda tätä Jumalan evankeliumia, Jumalan lupausta ja Jumalan voimaa niin alas ja niin lähelle, että heikkovoimaisinkin Jumalan lapsi saa siitä ammentaa sydämelleen voimaa ja virvoitusta. Niin saat tänäkin iltana niin ylentää sydämesi yksinkertaisesti uskomaan omat synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä, olla siunattuna ja turvattuna. Ja niin kuin me tällä tavalla uskomme, niin Jumala on luvannut voimallaan viedä meidät perille kunnian taivaaseen. Ja jotenkin haluaisin vielä rohkaista sinua, rakas matkaystävä, joka olet suurien epäilysten alla,
niin muistelemalla sitä Joosuan kokemusta, kun Joosua oli siellä niin johdattanut Israelin kansan sinne luvattuun maahan ja saanut tehtäväksi häätää ne viholliskansa pois sieltä luvatun maan alueelta ja näki se Jerikon kaupungin, vahvan kaupungin ja vahvat muurit, niin te arvaatte, veljet ja sisaret, että siellä vapisi Joosuankin sydän. Niin Raamattu kertoo, että kun Joosua nosti päänsä, niin hän näki miehen seisovan, jolla oli avoin miekka kädessä. Ja Joosua menee tämän miehen luo ja kysyy, että oletko sinä meidän vai vihollisen puolella? Niin se mies vastaa, että en, vaan minä olen Herran sotajoukon päämies ja olen nyt tullut. Se Jumala vahvisti, antoi tällaisen kokemuksen, jolla aivan konkreettisesti halusi kertoa, että ei tätä uskon kilvoitustakaan tehdä niin omilla voimilla, vaan Jumala antaa voiman kilvoitella. Ja se voima on evankeliumissa, ja sitä vielä haluan teille, rakkaat veljet ja sisaret, olla kuuluttamassa, että tänäkin iltana saa turvallisesti jäädä uskomaan. Jeesuksen nimessä ja veressä on synnit anteeksi. Saa turvallisesti jäädä. Jeesuksen nimessä ja veressä on synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä on kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä on synnit anteeksi. Me näin yksinkertaisesti uskomme ne Jumalan lupaukset ja luotamme siihen, mistä hebrealaiskirje myös sanoo, että vielä on yksi lepo Jumalan lapsille tarjona, se taivaan kunnia. Sinne me tähyilemme niin kuin Mooseskin tähyili ja luotamme, että Jumala voimallaan meidät vie perille niin kiittäjien joukkoon, kunnian taivaaseen. Minäkin haluan omalle kohdalleni kuulla tätä anteeksi antamuksen evankeliumia ja kysyn vielä, että saanko minäkin jäädä uskomaan omat syntini anteeksi. Näin haluan, rakkaat veljet ja sisaret, jäädä uskomaan yhdessä teidän kanssanne. Jeesuksen nimeen, aamen. Seurapuheen piti Tapio Ypyä Nurmijärveltä. Taivaallinen Isä, pyhä ja vanhurskas Jumala, me kiitämme sinua tästä seurapäivästä. Kiitämme siitä sanasta, jota näissä seuroissa on saarnattu. Siunaa sinä, Isä, puhuttu ja saarnattu sanasi niin, että se kantaisi hedelmää. Me turvallisesti sanomme, Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme virren 550. Seurat jatkuvat laulutuokiolla tämän virren jälkeen. Virsi 550.